lähdetään käymään lumiläjäärillä välissä. Siellä ei kyllä aivan hirveesti oo lunta vielä, mutta kyllä on hyvä pukkia pois, kun tuon luntakin sataa niin paljon, että on kohta hankala päästä sinne perille aina. Menee niin hittaaksi, että sitä lunta oikeesti on paljon. Ajetaan sinne. Kyllä se meinaa vähän flunssaa olla. Flunssaa olla. Kukaan mulla täällä mitään. Ollaan tätä eilisellä Aura-reissulla joku ES jäänyt. Nyt kun on läjärillä, se on semmoista rynkyytystä, että siellä ei pysy tölökki joutavasti pystyssä. Mikä asetus on tuolla? Tyypillinen JCP, kun vähän vettää ikkunat huuruun. Nyt on tämä JCP 427, kun tämä oli. Tällä vähän kokeilla. Elikkä tässä on paljon paremmin tämä joystick. Tässä on niinku auran käänty ja tässä on sitten lumitoppari. Niin. Verrattuna siihen toisiin. Toisessa on 426, niin siinä on se toinen vipu tuossa. Tämä on kyllä hyvä. Hyvä kulukunen. 4.8 näyttäisi nytkin vauhtia olevan. Noppeita nämä siirtymät tänne. Pysäkki on puhtaita, käytiin eilen Aura-reissun jälkeen puhistelleen. Täällä on joessakin vettä vähän jäällä. Ei oo pahat pakkaset nyt. Eilen oli plussan puolella ainakin ja nyt ei maha alle, onko 4 pakkasta. Kohtaa se näkyy tuolta. Mitä se näyttää tuo kylän mittari? 3 astetta on pakkasta. Dieselkin on miltei samaa hintasta kuin siitä. Tuon ei oo ihan niin ärhäkkä liikkeessä tämä.
kyllä mukava, kun tässä tää niinku kauhankellunta pelaa, niin se ei oo semmoista hirviää pomppimista. Siinä on selvä ero, kyllä tässä ajoo, se ottaa kauhankellunnan pois. En tiedä, onko ihan näillä nopeuksilla vielä. Ainakin no se siirtymisen, niin se kyllä rupeaa loikkimaan leikon lailla. Läjärillä, katsopa kun joku on ajanut vähän yli tuossa. Tiedän kun mennyt yli auraukseksi vai onko vaan ajettu vähän laitaan. Mutta kyllä se meinaa vähän tuo nokkavuoto. Aamulla oli kyllä kurkkukin kipiä. Se vaan tulis kipiäksi sitä. Viime kuussakin oltiin kipiänä, niin ei se oikein oo häädyttä. Niitä on aika paljon liikkeellä kaikki. Täälläkin on portit auki. Tuo on hyvä tuo kauha tuolla, siinä on takaterää. Kyllä se on vähän karennettu. Sitten on tuo palaakki, niin se on näköjään jäänyt tonne lumeen alle. Aurauksena. Kauhankellunta pois päältä. Mitä se niinku maapatti? Miksi tää on tämmönen? Ja tämä se on sitten semmoista pompotteluhommaa. Ja tulee välilevypullistumat ynnä muu. On se niinku maapatti tuo. Rinkaisen käppi tuo ei nimeksi. En tiedä, onko tuo vähän melko niinku tiiviolosta lunta. Nyt on mahtanut jo muuan päivän olla. Ainakin lunta on päällä. Että nämä on vissiin tänne tullut tähän. Kai ne nytkin ajaa tänne täällä. Yrittää mennä kallelleen tuolla koneen.
reikäpäänä kun tänne polettaa ja pukkaa ja yhtäkkiä lähteekin lohmaa vettä katolle tämmönen kone. Ei se taho lähteä tuosta. Ito on todella huono. Se onneksi haittaa, että vaikka se täällä rengassutti, täällä ei mitään teräviä kiviä ole, mikä repii renkaa. Mikä se vähän pyörähtää. Ei ookaan. Aina ottaa vaan tavaraa ja viedä tonne perälle ja mahdollisimman korkealle kasalle tehdä. Ja sitten käyttää tuota, mikä tuolla on se palakki. Sillä on hyvää työnnättää vielä sitten tonne kauemmas. Helppoa yksinkertaista hommaa. Vieläkin joskus täällä pari vuotta sitten niin lunta oli niin paljon, että koko tämä lanssi oli täynnä ja meillä oli kaivinkonekin täällä kasaan päällä. Ja sitten toinen 110 kantoi lunta siihen, pukkas siihen viereen ja toinen oli siellä kasaan päällä kaivinkoneella. Ja lemppasi sitä kauan. Piti alkaa niinku toiseen kerrokseen laittamaan. Kyllä siinä oli lunta. Sutia. Tuossakin niinkö, ei tämä nyt iso oo tuossa. Ei tämä on vaan mitään Jere nopeaa hommaa. Sitten se on mukava, kun on ollut vaikka vähän plussakeliä ja sitten hirvetä pakkasia, niin se saattaa olla silleen, että se koko kasa lähtee niinku kerralla. Että se on hirviää kimpaletta liikuttaa konekaan jaksa sitä.
yllättävän riski se on tämmönen JCP, vaikka luntahan tuo, mutta ei tämä niinkö... Jos oikein lähdetään kunnon maarakennushommiin, niin kyllä mä mieluummin Volvo otan siinä alle. Tiehojossa tämä on ihan hyvä. Mutta siinäkin jos valita saa, niin kyllä mä sen Volvo ottaisin niinku... Se on tää kuorma ja aura kun menee tuolla, niin ei oo tuo kuorma ja nuo letkut niin hyvät. Volvossa niin siinähän ei oo kynkkä tuossa keskellä, se ei haittaa yhtään mitään. Mutta siinä on se... Ja kyllä se vaan tuntuu, että riskimpi se Volvo on. Sekin mahtaa olla paremmat renkaat siinä. Meilläkin on tuolla hallilla niin 60, 90, 110 ja 120 Volvo. On tässä paremmat renkaat kuin siinä 90 ehkä. Mukavampi tällä tehdä. Sitä vyöryä päälle. Saa jaksa. Ei oo vielä ainakaan kukkana, en tiedä onko ne. Kyllä mä täällä aamulla kävin autolla ennen kuin töihin tuli katsomassa, että mikä tila on. En kyllä muista sitä, että oliko noita. Ja nyt mahtaa olla hiihtolomaakin ihmisille, niin ei ne varmaan katsoo noita jotakin koulujen pihoja, jotka ei oo auratu ollenkaan. Viikonloppuna saattaa kyllä tulla lunta ja aika reippaastikin tänne läjäärille. Se alkanut ottaa virtaa vasta. Samsung. Tahtoo jää aina tonne työreppuun. Purkaa kun sitten siellä tyhjäksi. Vähän tulee mistä lumisokkeet. Onko tulee niinku tyhjää tuossa keskellä, kun ne jättää. Menneekö tämä täältä läpi? Tuotte hirviä killiveä koneet, hän lähtee lokaarit ja kaikki. Herkästi saat kyllä nuo paskaksi. Tästäkin tuokin on nippu sitten korjattu tuolla.
sopiva rengas ei oikein oo pitävä. Suunnanvaihto kyllä täällä sauvan takana tosi isepässä on tuossa. Et on tämä näissä uudemmissa malleissa niin jo vähän parempi. Aika paljonkin. Joo, sitä ei jos kyllä enää paljon jäljellä. Otetaan seuraavaksi palaakki tuolta. Saadaan vähän nostatettua ylemmästä. On se paskanen tuo takalla siinä. Mukava kun alkaa plussakele ja tulee, niin menee solsakele. Tympiä tuo palaakki, jotta se on jotenkin se kiinnike siinä semmonen, että se ei taho oikein istua. Se on aika tarkkana sen kanssa. Kyllä on mukavaa semmoista yksinkertaista hommaa, niin jotakin podcastia vaan kuunnella ja suu auki ajaa menemään. Vetähän esiin tuo. Nyt se aika kivasti sieltä tuli. Kaivetaan tuo kauhakin. Parkkipaikkaan on kauan. Tällä kauhallakin on hyvä rapata noita. Näissä on tuo kampaterä tuossa takalevyys. Tulee kyllä hyvää jälä. Tämäkin pitäisi joku terää laittaa tuohon etteenkin, niin olisi kyllä hyvää rappauskauha. Ja tuo... Katsotaan miten me tuo saadaan kiinni. Tää on kyllä semmonen... Meneekö lukot kiinni?
tää kannattaa sitten varmasti, että se varmasti on. Kylläkö se on kiinni. Saako penkkaa vasten kun tuulla menet ajamaan, se ei oo kiinni. On kiinnikin kohta täällä sylissä. Se on henki pois loppuelämäksi. Ja vielähän tänne lunta mahtuu. Kyllä miten tää toimii tää homma. Aika painavaa tuo palakki, tuntuu tätä kone persikkää ilmassa aina vähän väliin. Ei, sutia vaan vittu. No se puhelinkyssä on. Joo. Alkaa siitä lähteä. Innostukohan tällä täältä ihan juuresta asti lähteä työnnättää. Kohtaa se selviää. Ei siellä oo edes lunta paljon, saa palaakin ees. Se vaan loppuu pitoo kesken. Kyllä mukava olo niin koneen niin ja hämneessä. Kyllä tällä saa korkealle tuo. Sekin voisi olla jännälläkin miinaharavalla lähteä keväällä tänne etsimään. Tätä löytyy vaikka minkä näköisiä aarteita, kun nämä on aurattu tuolta kauppoja ja kaikkia niin kiinteistöitä pihalta. Varmasti löytyy kaikkia siistiä. Hyvä tuo ikkunakin. Tuosta kohtaa voisi vielä mukaan. Tää tahtoo niin raskas olla tuo kaasujalkakin. Makiasti nostattaa. Ja tuskin tulee tälle talaa vielä jääritäyteen. Kyllä ne keväällä saattaa ajaa pihoja tyhjiksi, mutta on tällä tätä tilaa minne tuu. En kyllä muista mitähän vuoden aikaa se oli, kun tännekin jo kaivinkoneeksi silloin tuoltiin. Tää oma laskettelukeskusta.
mukava, kun olisikin pankko jääsä tuolta ilmat pihalle. Kylläkään tuota vauhtia kerkiää tulla tuohon. No 15 kilometriä tunnissa. Ja tuohon pahkini aika hyvin lähtee. Tuli palluraa alaa. Onneksi tämä ei mikään niinku hirviä iso läjäri oo silleen, että täällä joutuis niinku päivätolokulla olemaan. Vielä mielenterveys kärsimään. Sitä yksitoikkoista hommaa. Ei kyllä niinku ite pystys missään montulla vaikka lastaa enää. Ei. Alkaa käymään niin yksitoikkoiseksi. Sivulaitoja kehtaa pukkia, kun menee sitten jo tontilta pihalle ja siellä on ojaa, niin kehtaa niitä ojia alkaa tukkimaan. Läkkä se alkaa siinä vai katsomaan. Minkä näköinen hökötys se tämä? Paskanenhan tämä ainakin on. Kyllä siinä aika korkeaksissa tuollakin. Sais melkein tätäkin vähän maalata. Kuorma eikä aika ruostit tappaa täällä. Siellä sen täällä. On kyllä ihan auraushommaa hyvää vähän. Vähän kamera takaisin päähän.
Otetaan palakki pois. Vähän mennään tämmönen sumunen keli on. Auratanpa tänne paikkaa näille työkaluille. Siitä pikkuinen. Siihen miettimään palakki. Ja tuo isompi kauha hallille mukaan. Ruveta vastustamaan. Kauha on kiinni. Syydetään tuo kauha tuosta. Vaikka se on semmonen homma, että hallille remonttihommi. Ajelen tuonne hallille. Katsotaan mitä seuraavaksi sitten.